Antero Hynynen täällä, Muay Tribe. Ja jatkoa edellisen kysyjän vastaa videon vastaukseen. Eli aiheena oli, minkälaista voimaharjoittelua on hyvä tehdä tainyrkkeilyn oheisharjoitteluna. Ja tosiaan kerran viikossa keskitytään ensisijaisesti perusvoiman kehittämiseen ja kausittain voimakestävyys ja sitten räjähtävä voima harjoitteita sinne mukaan. Ja nyt sitten vähän tarkemmin, että miksi ja miten. Kuten jo mainitsin, tainyrkkeily on taitolaji ja kestävyyslaji. Taidon kehittäminen on harjoittelussa ensisijaisen tärkeää ja se myös vaatii eniten harjoitusta. Mitä toistoja pitää tulla paljon. Toistoja ja vielä lisää toistoja. Ja se vie paljon aikaa, taidon kehittäminen ja myös energiaa. Jos sä treenaat tavoitteellisesti, niin silloin sulla on palautumisessa tekemistä ihan se oma lajitreenin ohella. Jos otat siihen vielä rinnalle voimaharjoittelun, niin se rupeaa syömään siitä lajitreenistä pois. Ja se on huono vaihtokauppa. Ensisijaisesti aina se lajitreeni tulisi olla se numero ykkönen ja sitten siellä voi olla sitä muuta fyysisiä ominaisuuksia kehittäviä harjoitteita ohessa kuitenkin sillä vaihtokaupalla, että se ei sitä lajitreeniä rupea pahasti rankasemaan. Ja sen takia kerran viikossa on mun mielestä semmoinen maksimimäärä, että jos sä treenaat vaikka 5 lajitreeniä viikossa, niin sä voit ottaa siihen yhden voimaharjoitteen oheen. Se olisi hyvä miettiä se voimaharjoite sellaiselle päivälle, milloin sulla on sit mahdollista myös siitä vähän palautua ennen kuin sä meet seuraavaan lajiharjoitteeseen. Et se lajiharjoittelu ei kärsi sen voimaharjoittelun takia. Ja sitten vielä voimaharjoittelun ja lajiharjoittelun lisäksi on nämä palauttavat harjoitteet tärkeitä. Liikkuvuuden kehittäminen, kehonhuolto. Ja se, että minkä takia näitä voimaharjoitteita olisi hyvä tehdä kuureina enemmänkin lyhyen aikaa kuin jatkuvalla syötöllä, on se, että tainyrkkeilyssä se voiman tulisi olla suhteessa taito- ja kuntotasoon. Me ei tehdä hirveästi, tai me ei tarvita niin paljon hirveästi sitä voimaa, kuin mitä me tarvitaan taas sitten muita taito-ominaisuuksia. Ja tässä taito-ominaisuuksien kanssa, niin käy äkkiä silleen, että me pystytään kehittämään voimatasot paljon pidemmälle nopeammin kuin taitotasot ja siinä helpommin sit rupeaa se treeni menemään vähän niin kuin voima edellä niin sanotusti. Se ei ole hyvä asia. Tekniikka rupeaa kärsimään ja sitten jos voimakestävyys ei ole kohdallaan, niin sitten rupeaa myös, vaikka voima on lisää, niin suorituksen kesto heikkenemään. Pyrittäisiin mieluumminkin kehittämään sitä aina tekniikka edellä ja siinä kohtaa, kun rupeaa tulemaan voima pullonkaulaksi, että ei ole tarpeeksi pitoa vaikka niskassa tai selässä lähiottelussa, niin sitten kehitetään niitä alueita. Ja sitten kun homma taas on kunnossa, niin sitten keskitytään siihen tekniikkaan. Että meidän ei tarvitse koko ajan niin kuin vahvistaa enemmän ja enemmän niitä samoja alueita, vaan juuri sen verran, että mikä riittää, että päästään eteenpäin. Ja miksi näin? Muutama syy. Tosiaan mainitsin jo tuossa se, että meidän pitää palautua, meidän pitää meidän energian kulutus miettiä. Ja toinen syy on sitten se, että myös jos me ruvetaan lihasmassaa kasvattamaan, niin painosarjalajissa se on aina vähän sen huono vaihtokauppa pitkässä juoksussa. Et muuten joudutaan nousta taas ylempää painosarjaan ja
tuleeko siinä sitten taas vastaan, että siellä kaverit on vielä vahvempia kuin nykyisessä sarjassa. Että kuinka paljon se lihasmassa sitten enää hyödyttää siinä kohtaa. Ja hyvä suhteuttaa se voimaharjoittelu siihen kyseiseen painosarjaan, missä on, ja siihen kyseiseen taitotasoon, missä mennään. Ja sitten rytmittää sinne sitä voimakestävyysharjoittelua. Ja tosiaan perusvoiman ja voimakestävyyden harjoittaminen on hyvä sisältää sinne lajiharjoittelun oheen. Lämmittelyynä ja loppuverryttelynä voidaan tehdä voimaharjoittelua kehonpainolla. Ja sitten voidaan tehdä erilaisia kuntopiirejä myös. Ja itse se lajiharjoittelu on myös voimakestävyystreeniä, kun sen tekee tarpeeksi kovalla intensiteetillä. Ja sitten on se maksimi, tai siis räjähtävyysharjoittelu. Ja siinä tosiaan idea on hermoston kehittäminen. Ja tehdään silloin isoilla painoilla noin 80% siitä omasta maksimisuorituksesta, mitä voi tehdä jollain painolla, niin pyritään sitten tekemään niitä toistoja noin 3-4 kappaletta kerralla ja hyvillä palautumisajoilla. Pyritään tehdä mahdollisimman räjähtävästi ne suoritukset, levätä, rauhoittua. Ja tämä tosiaan rasittaa hermostoa enemmän kuin varsinaisesti suoraa lihaksistoa. Ja sitten isot palautumiset ja 3-4 kierrosta. Näin saadaan sinne hermostoon aiheutettua ärsyke, joka kehittää sitten sitä räjähtävää voimaa. Ja näissä harjoitteissa suosittelen ihan perusvoimannostoliikkeitä. Suosittelen tekemään mielellään vapaalla painoilla, koska se kehittää kehohallintaa ja liikeketjuja. Ja hyviä painoja on esimerkiksi kahvakuula tai levytanko, millä tehdä sitten näitä lisäpainollisia voimaharjoitteita. Ja voimanostosta niin maastaveto, etukyykky, takakyykky, rinnalleveto ja työntö sekä tempaus on hyviä voimaharjoitteita. Niissä tosin on tärkeä oikea suoritustekniikka, että niiden kanssa niitä suoritustekniikkaa voi harjoitella sitä perusvoimaa kehittäessä. Ei tehdä niin isoilla painoilla, niin silloin opitaan tekemään oikea suoritustekniikka ja vältetään näin sitten loukkaantumisia siinä voimaharjoittelussa. Ja tosiaan vapaat painot on parempi kuin punttiksella erinäköisissä laitteissa pumppaaminen juuri sen takia, että me saadaan silloin niitä liikeketjuja kehitettyä, mitkä sitten myös kääntyy nopeammin lajivoimaksi ja auttaa meitä lajisuoritteissa. Voimaharjoittelusta löytyy internetissä paljon informaatiota. Mä en tosiaankaan ole mikään voimaharjoittelun asiantuntija. Perusvoiman kehittämisen mä suosittelen sellaista videosarjaa, mikä YouTubesta löytyy, Convict Conditioning. Ja tässä on erilaisia kehonpainoharjoitteita tehty vaiheittain kehitetään sitä voimaa. Esimerkiksi punneruksessa aloitetaan helpommasta liikkeestä ja pikkuhiljaa edetään sitten yhden käden punnerukseen ja niin poispäin. Niin siinä on aika hyvä havainnollistava video, ja jos sitä seuraa, niin varmasti saa kehitettyä sitä omaa perusvoimatasoonsa. Ja kun se perusvoimataso rupeaa olemaan kohdallaan, niin sitten on mahdollista tosiaan niitä voimaharjoitteita tehdä kestävyysharjoitteena tai sitten räjähtävä voimaharjoitteena paljon paremmalla hyötysuhteella. Ja muistakaa, se lajitreeni on se kaikista tärkein. Tainyrkkely on taitolaji. Toistoja, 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 toistoja. Toivottavasti tästä videosta saa nyt jotain vähän ideaa, että miksi ja miten voimaharjoittelua voi, tai miten mä suosittelen sitä tainyrkkelyn ohessa tekemään. Antero Hynynen, Muay Tribe. Kiitos, ensi kertaa.